subscribe! Oh. Melkein vörttiä kalla. Siis mitä sanoit? Alkua. Jos mä paskoisin jostain joku 50, vähän alle, niin mä saisin varmaan kun Vilillä on Series S. Ei se pelaa niin paljon, niin mä annan tumpuksin sillä ja maksan vähän väliin, mutta ei mulla varaa maksaa. Naapurin nurmikko on aina vaihtoehto. Pitäis ehkä omakin nurmikko, mutta se on orjapalkalla. Mä en edes tiedä mistä vittu se on keksinyt sen, että mä oon siellä pelkaa yhden nurmikon lenkkuun. Ja siitä ei voi väitellä. Siitä ei voi. Lies of P on ihan vitun ylpeä silleen, että ei sitä kyllä uusiksi jaksa pelaa. Siihenkin ei voi solmua. No haista vitun vammaa. Okei, vörtti kuoli sinne. 4. attempti. Nice. Mitä Oh. hittoa taas? Niin on. Yleensä se on siitä ekasta. Yeah. Sun olisi pitänyt mennä joku Valkyrien kaa alakerta. Ai jaa. On puhuttu, että tämä Undead Settlementti Tuo ihan perseestä. on puhuttu, että Undead Settlementti on sama asia kuin Undead Burg Dark Souls 1. Mikä on aika siistiä. Mutta mä en tiedä, onko se totta. Kyllä hirveen siistiä on. Se Undead Burg on niin vammainen paikka ainakin siinä jos ei mene se lohikäärme ohi sinne yhdelle bonfirelle, niin sit sun pitää niitten rottien kanssa leikkiä siellä, se on niin parasta. Naps. Ja. Oh yeah. Naps.
Eikö ruisplantti onnistunut enää, hähää? Onko sitten Oregonissa? Ei, Coastlineissa. Was good small letter sieltä. Tota käytetään sitten Pontiffissa. Ja siellä on eka tommonen mamma, voi pahus. Mamma kuoli, jes. Mutta on hyvä nyt, kun mä oon kattonut sitä yhden jätkän playthroughta, niin mä tiedän täältä vähän enemmän juttua. Esimerkiksi täällä Undead Settlementissä se looseri, joka ampuu niitä isoja nuolia Eikö tuolta. sä oo mennyt puhumaan sille muka vielä? Mä en oo ikinä kertaakaan, mä vaan juoksin niitten nuolien läpi aina. Onks tää Undead-purkki? Mä en nyt oo ihan varma. Okei. Heittää ne keihäät niin sanotusti. Ootko Dreamcastereissa? En mä oo vielä käynyt siellä asti.